Mulle opetettiin jo pienenä, miten tärkeää on pitää huolta omasta taloudesta. Vaikka se ei silloin tuntunut vielä hirveän kiinnostavalta tai ajankohtaiselta, niin mulla oli syntynyt unelma oman kodin ostamisesta. 18-vuotiaana mä aloitin ASP-säästämisen tätä unelmaa varten. Kun kodin oston aika läheni, kaikki tuntui todella sekavalta. Millainen laina mun kannattaisi ottaa, miten sitä haetaan ja niin edelleen. Ei se lopulta ollut yhtään niin vaikeaa kuin mä olin kuvitellut. Apua ja neuvoja sai helposti ja nyt mulla on ensimmäinen oma koti. Oon pohtinut myös, että mitä muuta mun pitää ottaa huomioon omassa taloudessa. Mitä jos pesukone hajoaa tai tulee muita yllättäviä menoja? Kun miettii pidempää aikaväliä, niin mitä sitten kun lähtee opiskelemaan? Tai haluaa matkustaa? Tätä varten aloin kerryttää säästöjä, joiden avulla pystyn luomaan itselleni taloudellista mielenrauhaa. Nykyään mä lyhennän kuukausittain mun asuntolainaa ja säästän sen, mitä jää kuun lopussa jäljelle. Hyvä periaate olisi, että tililtä laittaa automaattisesti palkkapäivänä menemään tietyn summan säästöön. Niin voi edesauttaa itselleen tärkeiden asioiden toteutumista. Mua näissä asioissa on auttanut myös pankin henkilökunta ja heiltä saan neuvoja, jos säästämisen lisäksi sijoittaminen tulee mulle ajankohtaiseksi. Sijoittamisen voi aloittaa pienelläkin summalla. Tärkeintä on, että aloittaa. Halutessasi voit varata ajan pankin säästämisen ja sijoittamisen asiantuntijalle ja hän kartoittaa sun kanssa, mikä on oikea tapa aloittaa.